Olet varmaan törmännyt vastaavanlaisiin julkaisuihin montakin kertaa. Ää, jos et voita Range Roveria, niin voit voittaa Audin, Bemarin, Mersun, iPadin, iPhoneen. Tosin et ole koskaan nähnyt tai saanut palautetta siitä, että joku onnellinen voittaja on päätynyt tällaisen auton rattiin. Joskus jopa sama kuva tulee toistamiseen. Näyttää tutulta, mutta et ehkä muista, mikä siinä nyt oli. Näillähän ei koskaan voita mitään, vaan näillä tehdään jotain aivan muuta. Yksi tapa on myydä sinun tietojasi, eli tämä Range Rover kerää kaikilta osallistujilta tietoja, sekä sinun omia että kaverisi tietoja ja tällä tavalla Range Rover V8 saa tuloja. Ne voi saada tuloja myöskin sillä tavalla, että tässä olisi linkki jonnekin sivustolle. Tätä käytetään tosi usein eri videoiden yhteydessä. Kun päädyt tälle sivustolle, niin tämä Range Rover V8 Saa pikkuisen rahaa siitä, että on johdattanut surffaajia tietylle mainossivulle. Tällä mainossivulla voi tosiaan olla myös haittaohjelmia. Kolmas tapa on kerätä ää, paljon käyttäjiä ja sen jälkeen ää, tämä sivusto myydään jollekin. Ja tämä joku voi tehdä tälle sivustolle mitä vaan. Ja se on erittäin helppoa. Tässä esimerkissä olen muuttanut sisällön kokonaan. Mitä sitten teen, jos olen päätynyt tällaiselle tukisivustolle? Ää, tässä tapauksessa sinun pitää mennä tällaisille tykkäämiset ruudulle, valita muokkaa ja toimintaloki sen löydät myöskin täältä. Valitset tykkäämiset ja tämän jälkeen sinun tulisi käydä läpi koko pitkä lista ja kun huomaat, että siellä on joku merkillinen ryhmä, mihin et ole koskaan aikonut liittyä, niin valitse en tykkääkään. Tämä on aikaa vievä prosessi, koska olet varmaan tykännyt vuosien mittaan aika monta kertaa. Miten voit vastaisuudessa varautua tällaisesta? Jos näet jonkunlaisen merkillisen kilpailun, niin äh, mene Googleen kirjoita tässä tapauksessa Range Rover Giveaway. ja Hoax. Tällä tavalla pääset suoraan tällaiselle sivustolle, voit tarkastella oliko nyt kyseessä Audi tai Mersu tai Bemari, mutta siis sieltähän se sama kuva löytyykin. Ja tässä yleensä kerrotaan tarkalleen, mitä äh, tällä sivustolla, mitä tällä kilpailulla oikeastaan halutaan.